Stoppitte mulle piästi. Mä en mut jostain kiinni. Vad tarvit baby? Eli tänään me tehdään Whisper Challenge. Kaikki varmaan tietää mikä se on, niin ei tarvii selittää niitä. Oot valo? Et kuule. Aloita. Joo. Tuberkuloosi on infektiotauti. Sano uudestaan. Mä en kuule. Tuberkuloosi. Ota, vähän hitaampaa. Tuberkuloosi on infektiotauti. Ota, vielä kerran. Nyt. Tuberkuloosi on infektiotauti. Okay. No kuule, mä osaan lukea huuliin, lapsi. Okay. Turbomoottori. Turbomoottori on infektio. Voit sä kuunnella? Joo, tupa mukaan. Turbomoottori Tutumoto. on Tutko? infektio. Helveri. Turbomoottori. Tutko mun mukaan? Turbomoottori. Tää on lause. Lause. Yhdistä nää sanat. Tutko munkaan Lauttasaareen? Lautaset. Tuotko mulle lautaset? Ei, kuule. Turbomoottori on infektio. Ei, uudestaan. Tää on vika. Vika. Joo, vika. Turbomoottori on... Ei noin nopeasti, hitaammin. Turbomoottori Moottori. on Kouluun. infektio. Helvetti. Tuotko Tuletko mulle lautaset? lautasia? Lautasaaresta. Tuotko mulle lautasia? Tää muihin kuuletaan. Puhut sä mulle? Okei, tuotko? Älä sano se vaan silleen lauseena. Tuotko mulla lautasen Lauttasaaresta? Tuotko mulle lautasia? Tuotko mulle lautasen? Se oli tuberkuloosi on infektiotauti. Joo, kyllä, minä tiesin tuolla. Eli siinä oli tämänkertainen video. Tykätkää ja subscribeatkaa ja see you next time! Am I tripping?